Huomenta. Tuire Saikkonen Hupsis-lehdestä. Tiedän. Taidatte lukea sähköpostin aika harvoin. Mä oon lähettänyt teille aika monta mailia. Ne on varmaan menneet suoraan roskapostiin. Mikä on teidän suhteenne tämän kuvan naiseen? Mä en. Ette muista? Olitteko te humalassa? Mä en anna haastatteluja roskalehtiin. Joten voisitteko poistua, kiitos. Moikka. No moikka. Kukas se siinä? Voisiko sä kertoa teidän suhteesta, kun tuo ministeri on niin vaitonainen? Pari kuvaa, haastattelu, maks 10 minuuttia. 5 tonnia. Ok. Mä haluan tehdä tämän asian nyt kerralla selväksi. Se on oikein. Ja mäkin haluan olla reilu. 10 000 euroa. Yksinoikeusjutusta. Kiinni veti. Tähän käteen. Saanko esitellä? Tässä on Jenni Vainio, uusi poliittinen avustajani. Avustaja. Tulisi tähän kainaloon, niin toimittaja saa oikein hyvää kuvaa. Käydäänkö läpi se esityslista? Juu. Sen toimittajan ilme oli aivan mahtava, kun se huomasi ääneensä toiseksi. Oot sä kyllä aika kettu. Joskus pitää turvautua ovelluuteen ja valkoisiin valheisiin. Vaikka mieluiten mä kyllä pelaan avoimin kortein. Samoin. Mä en kyllä tiedä, miten mä ikinä pärjään sun poliittisena avustajana. Ei se mikä kummallinen työ ole. Ja nythän me voidaan olla vapaasti yhdessä. Mä voin ottaa sut mukaan vaikka ulkomaille. Ulkomaille? Oot sä ihan hullu? No, ei susta tietenkään mitään ihan oikeita ministeriavustajia tule. Tää pitää vaan näyttää siltä, että meidän suhde on pelkästään ammatillinen. Hyvä. Mä jo luulin, että mä joudun jonnekin valiokunnan istuntoon. Sähän voisit mennä huomenna mun puolesta eduskunnan kysymykseen. Ilman muuta. Mähän voisin vaikka kysyä hallituksen kantaa Chardinin huulipunavalikoimaan. Palaverataan sitten, kun sä tuut. Okei. Hei. Oliko se Erkkilä? Mut eihän teidän pitänyt olla mitään. No me ollaankin nykyään työkavereita. Mä oon Erkkilän poliittinen avustaja. Siis osa-aikaisesti tietenkin. Se ei vaikuta mun töihin täällä mitenkään. Väität sä, että teidän suhde on pelkästään ammatillista? No ollaan me tietysti myös hyviä ystäviä. Ei, olisit iloinen mun puolesta. Mä saan kerrankin tehdä jotain haastavaa. Musta on kyllä sääli, jos sä muutat Miikan asuntoon. Se on tullut kiva kämppis. Tää koko juttu tuli niin yllättäen, mun pitää vielä miettiä, mitä mä teen. Katos, ne on tuttuja. Hei, hyvä kuva susta. Eikä hassumpi Erkkilästäkään. Ministerin poliittisen avustajan tyylimoka. Miksi toi poliittinen avustaja on lainausmerkeissä? Mitäs muuta tässä sanotaan? Vainio muistetaan parhaiten iltapäivälehden Viikon tyttönä, Jenninä sekä Miss Keittiönä. Ai sä oot ollut Viikon tyttö? Siitä on jo aikaa. Mitäs muuta? Vainio tuskin lisää poliittista uskottavuuttaan pukeutumistyylillään, joka on tukevasti jymähtänyt viime vuosikymmenellä. Mä väittää, että mä oon jotain ysäriä. Mä en varmana ole. Hei Jenni, toi on roskalehti, älä nyt siitä välitä. Ai tältä se sitten näyttää. Mikä? Poliittinen avustaja. Vai pitäisikö sanoa poliittinen? Sun pitäisi lopettaa noiden juorulehtien lukeminen. Täältähän mä saan nähdä viimeiset uutiset, mitä mun rakkaalle Exälle kuuluu. Oliks tää tässä? Mun pitäisi mennä. Ai Erkkilän luvulla. Ei, vaan töihin. Miksi sä valehtelit mulle teidän juttua noin? Vaikkei se selvästikään ole. En mä mitään valehdellut. Meidän suhde on pelkästään ammatillinen. Luulet sä, että kukaan uskoo tota? Luulen. Voi Jenni Parka. Hävettääkö? Mulla ei ole mitään hävettävää. Ai susta on tosi hienoa olla Suomen virallinen ysärityttö ja uusin salarakas. Ne esitti mut arveluttavassa valossa. Ihan tahallaan. Sellaisia noin roskalehdet on ja sen takia ihmiset niitä ostaa. Mä en ainakaan osta enää ikinä. Etkö sä istuisi hetkeksi? En mä pysty. Rauhoituppas nyt vähän ja
Kerro mulle, miten susta aikoinaan tuli viikon tyttö. Moi Pasili. Nämä on ehdottomasti viimeiset kuvat meistä. Näin on, nämä on viimeiset kuvat. Ja sitten kaikki juorut, mitä kaupungin liikkuu, että meillä olisi joku kolmiodraama, niin ne on kaikki tuulesta temmattu. Me ollaan ihan vaan ystäviä. Isä, hei, voisitko sä mennä sanoa jotain valokuvailtaan? Minä ihan naurettavaa. Olkaa hyvä, poistukaa. Tää on yksittäistilaisuus. Eikö näitä häitä nyt tulekaan? Ei mitään kommenttia. Olisiko syynä Vartijainen lamautti tunnetun joukkoon? Ei kommenttia! Ei kommenttia! Joku toimittaja haluaisi kuulla sun versios siitä, mitä siellä häissä tapahtuu. Mulla ei ole mitään sanottavaa. Ei kommenttia. Kuulkaa, kun ei mitään häitä ollut, niin ei ole mitään kirjoitettavaakaan. Haaskalinnut heti kimpussa. Anteeksi. Sinä taidat olla se nainen, jonka kuvia on tässä lehdessä. Minä en kyllä jakele mitään nimikirjoituksia enkä muuta. Mua ärsyttää tollaiset ihmiset. Heti on uusi mies kainalossa. Ettes häpeä. Ja sä oot kuule just sellainen turha julkkis. Huippurheilijoista on tullut julkisuuden kipeiden typyköiden saalistuksen kohde ja päinvastoin. Joo, F-juniorit vitsailevat sillä, kenet aikovat iskeä, kertoo huolestunut valmentaja. Annas mä luen, mitä tässä lukee susta. Hiljattain vankilasta vapautunut alamaailmakytköksistään tunnettu seikkailija Aki Nilkkinen. Ei lue Nilkkinen. Lukee. Eikä lue. Jos mulla on tollanen maine, niin ei mulla enää ikinä mitään mahiksi mihinkään. Pahemminhan siinä mua haukutaan. No joo, mutta se on ihan totta. Mä en oo mikään pyrkyri enkä todellakaan mikään hempukka. Sä väität, että tämän huonon julkisuuden voisi jotenkin peruuttaa. Ei ole olemassa huonoa julkisuutta. Sitä paitsi ei painettua sanaa koskaan voi peruuttaa. No, mutta et sä just sanonut, Ei, mutta kato, edellinen unohtuu, kun tulee uutta muhevampaa tilalle. Siis nyt me ei tarvita mitään muuta kuin pari oikeaan aikaan ajoitettua positiivista juttua susta. Sun vaatimattomuudestas, viattomuudestas ja rehellisyydestäs. Ja sä oot koko kansan rakastama oikea julkis. Tai jos sun omasta elämästä löytyisi jotain traagista. No, en mä tiedä, haluus mä kertoa. No, mä keitän sit jotain. Siis niinku mitä? Jätä se vaan mun puoleksi. Siis hei, jos olisit niinku Märilyn niissä viimeisissä kuvissa. Siis niinku, että peppuu näkyviä. Kato hei, eikö se ole iso juttu Vainiolikasta lehdessä? Mun yksi tuttu etsii uusia kasvoja yhteen eestiläiseen TV-sarjaan. Eesti. No, Eestissä on nouseva televisioteollisuus. Se oli lukenut tämän jutun ja sen mielestä sä olet just tarkalleen sitä, mitä ne etsii. Uusi raikas kasvo. Siitä on jo aikaa. Mä en tiedä, mistä Saikkonen kaivoi senkin esiin. Kuule, toimittajilla on joku kuudes aisti just kaiken tommosen suhteen. Et vittis nauraa. Anteeksi. Et sä tajua, että kaikki arvaa nyt, mikä meidän juttu todellisuudessa on. Tää on niiden arvailu. Niinhän ne tekee joka tapauksessa. Mutta kysyttäessä kielletään kaikki. Niin kai sitten. No, mikä sua vielä harmittaa? No se, että kaikki luulee, että mä oon joku tyylitön ja aivoton hempukka. Niin kuin kaikki muutkin julkisuudessa pörräävät salarakkaat. Mä en ainakaan luule mitään sellaista. Mä tiedän, että sä oot ihana ja fiksu ja ennen kaikkea uskomattoman tyylikäs nainen. Niin olen. Ja mä haluan, että kaikki muutkin tajuu sen. No, Asko. Pyydä sitä Saikkosta soittamaan mulle niin pian kuin mahdollista. Ja sano, että varautuu anteeksi pyyntöön. Siis niin, että hän pyytää anteeksi minulta. Poliittinen avustajani Jenni Vainio oletan. Kyllä. Tykkäätkö? Tykkää. Sä oot, jos mahdollista, vielä entistä kauniimpi. Ja vakuuttava poliittinen avustaja. Ehdottomasti. Mitäs tykkäät? Joo, ihan kiva.
Ei vaan oikein sun juttus. Tää on nyt mun uusi tyyli. No mut sä kuitenkin vaan esität Erkkilä-avustajaa. Enimmäkseen. Kuinka niin? Ei kai sitä noin vakavasti täytyisi ottaa. Mä otan aina vakavasti, jos musta annetaan täysin väärä kuva valtakunnallisessa lehdessä. Tää on varmaan Hupsiksen toimituksesta. Jenni Vainio. Saikkosen Tuure Hupsis-lehdestä, hei. Mä kuulin, että sä et ollut oikein pitänyt mun jutusta. En todellakaan ollut. Mä oon pahoillani ja ehdottaisin hyvitystä. No se on vähintä, mitä sä voit tehdä. Aivan. Mä ehdotankin, että tehdään susta henkilöhaastattelu meidän seuraavaan numeroon. Ai jaa. Sä varmaan tarkoitat semmoista asiallista ja vakavaa juttua. Nimenomaan. Saat mahdollisuuden kertoa näkemyksesi niin Suomen sisä- kuin ulkopolitiikasta. Siis sä haluat multa poliittisia lausuntoja. Kyllä. Mutta eihän avustaja voi sellaisia antaa. Sun täytyy kysyä ministeri Erkkilältä. Nyt on kysymys sun henkilökuvastas. Haluatko sä antaa itsestäsi toisenlaisen kuvan kuin mitä kansa on tähän mennessä saanut? Etän sä kuitenkaan mikään blondi suttura ole, niin kuin ne luulee. En todellakaan ole. Sä saat sen haastattelun. Mainiota. Nähdään huomenna. Mitä mä sille sanon? Mä en tiedä politiikasta yhtään mitään. Itepähän suostui. Pakkohan mun oli. Koko Suomi nauraa mulle. Ja kohta vielä varmaan enemmän. Ei välttämättä. Jos sä valmistaudut kunnolla. No mut miten mä voin valmistautua, jos mä en tiedä kysymyksiä? Pyydät sitä lähettää ne etukäteen. Voiks niin tehdä? Kaikkihan niin tekee. Okei, mä soitan sille heti. Miten sujuu? No, hirveästi luettavaa vähän aikaa. Miksi sun pitää kirjoittaa ennen muita sun luokkalaisia? Mä oon selittänyt sulle jo. Mä ymmärrän, että sä suoritit jo päivälässä muutamia aineita. Mut miksi sun pitää ottaa paineita jostain kirjoituksista? No mä en nyt jaksaisi enää nysvätä missään koulussa. Onks noin ne Saikkosen kysymykset? Joo. Mitäs se meinas kysyä sulta? No ensin tässä on tämmönen. Että mitä mä ajattelen Itämeren kaasuputkihankkeesta? Ja mitä sä vastaat? Mä suhtaudun varauksella siihen. Millä perusteella? No mulla on huonoja kokemuksia kaasuputkista, kun Kentaurikin räjähti. No toi ei nyt taida ihan riittää perusteluksi. Se täytyy olla perillisen hyödyistä ja haitoista. No mitäs ne on? Kysy Erkkilältä. Enkä kysy. Mä haluan pärjätä omillani. Onnea vaan. Et sä vois auttaa mua. Ei mulla olisi tässä aika paljon luettavaa. Mut ajattele, tästä voi olla sulle hyötyä, jos ne kysyy kirjoituksissa jotain näistä. Kaasuputkijuttu ja lisäydinvoiman rakentaminen on jo käsitelty. Sitten olisi vielä tää NATO. Ei jaksaisi enää. Pakko jaksaa. Mä haluan näyttää sille Saikkoselle, että mä en ole mikään turha blondi. Pitäisikö meidän liittyä NATOon? Hei, mitäs mieltä sä oot? Mä oon sitä mieltä, että mä lähden nyt pehkuihin. Öitä. En mä voi päättää tämmöisiä asioita yksin. No ei sun tarvi päättää, kunhan jotain mieltä. Kertaat vielä hyödyt ja haitat, mietit kummot painaa enemmän. Jos kerran kaikki muut Pohjoismaat on liittynyt, niin ehkä meidänkin kannattaisi. Ei Ruotsia. Sä sanoit, että se on jäsenmaa. Se on rauhan kumppanuusjäsenmaa. Ei varsinainen jäsen. Suomikin on ja Venäjä. Ehkä meidän ei kannata liittyä, jos naapuritkaan ei. Siis äsken sä olit puolesta ja nyt vastaan. Koittasit edes päättää.